saako Green Stallion luonnon elektrolyyttiä juottaa ponille? Totta kai, kyllä, kyllä saa. Eli voit antaa sitä ponille, hevoselle, tammalle, sillä ei ole mitään merkitystä, kenellä sä sitä annat. Tiedän asiakkaita, jotka antaa aasille ja antaa sitä muulillekin erittäin onnistuneesti, ja kyllä sitä koiratkin on mennyt siellä juomaan, vaikka meillä on erikseen Green Canine tuote, Green Canine koirille, niin silti talleissa paljon koiratkin menee juomaan niitä Green Stallion juomia, mitä hevoselle sekoitetaan. Eli Green Stallion on äärimmäisen, miten sen voisi sanoa, se on todella laimea tuote, joten sen perusteella se kyllä soveltuu melkein ihan jokaiselle eläimelle. Löytyy myös lehmiä, jotka sitä juovat.